Okei, ja täältä lähtee ensimmäisenä Joni. Kokko, alta pois. Johnny, I think you have something problems now. Hänellä on kaksi ongelmaa. The first one? Yeah, this guy is always problem, but what is the second problem? Second one. What? Yeah, okay. What is the problem? Ventile, here. Venttiilit nakuttaa. But motor is not behind. No, motor is not behind. No. It's a red car, but it's not Ferrari. Red car, but not Ferrari. Hän on sitä mieltä, että kaikissa punaisissa autoissa on moottori takana. Venttiili on. Ei tuu mitään. Kokko, hän katsoo, onko pakopukin kannattilainen kunnossa. Johnny, look inside. Hey, what is this now? Sabotage? Kokko on tehnyt sabotage. Hän on laittanut pikkupojan nyt touhupapelle. No ja, otetaan uusiksi. One more time. Maestro, music. Ja sitten kahdelle pyörälle sieltä tulee Johnny. Renkaitten ilmanpaine on noin 6 kiloa. Annetaan aplodeita. Johnny Traber. Ja seuraavana on täällä vuorossa Hansi. Ja Vauni! Katsotaan tätä. Noin. Olsen leisö, hyvät naiset ja herrat. Näin Hansi Traber.